Kesätyylit. 3:10 ja nyt aamun erikoishaastattelu. Erikoisvieraat on saapunut studioon. Tervetuloa, herra Tesla Roka. Kiitos ja hyvää huomenta Helsinki. No mikäs homma? Sä et hirveän aikaisin mene nukkumaan. Tulitko samoilla silmillä niin kuin lupasit? Näin pääs käymään. Joo. Tuli innostuttua studiolla vähän ensi itse asiassa perjantain livekeikkaa säätää. Ja yhtäkkiä huomasin, että oho, aamu 6, ei tästä enää mitään järkeä, ehkä nukkuu 2 tuntia. Mitä? Tää on ihan ok, perusmeininki. Niin ei ole varmaan eka kerta. Ei, eikä vika. Pidätkö studio himassa vai onko sulla erilainen studio, no mihin siis, meet? No mulla on himas niinku semmonen niinku, tavallaan niinku perussetappi. Ja sit mulla on myös niinku työhuonestudio, missä mä niinku käyn fiilistelee musaa. Mut et himassa mä duunaan aika paljon luonnostelua ja sitä niinku tavallaan sitä kumminkin enemmän työntekoa. Ai, ja tyttöystävä tykkää. Toistaiseksi vielä erillään. Hyvä, niin mä oon koettanut ehdottaa, että mitäs jos mä pistäisin kotiin tämmösen pienen niinku puuhastudion. Ja pikkuvauva ja avopuoliso on ollut jyrkästi sitä mieltä, että Jaako, ei tule ikin tapahtuu. Mutta kyllä mulla kumminkin loma alkaa parin päivän päästä, niin kyllä mulla on niinku vakaa suunnitelma pistää semmonen pieni setup himaan ja pääsee vähän purkamaan sitä rytmiarkkua siellä. Salaa sinne komeroon. Kyllä. Hei, kaikille niille kuuntelijoille, ketkä ei välttämättä sua tunne, niin sua kutsutaan dubstepin pioneeriksi Helsingissä. Mistä kaikki on lähtösi? Niin, mikäs mies? No, niin, toi pioneeri, kai se sitten on. On se, paha sanoa itsestään tolleen, mutta siis... Mistä? Älä on niin vaatimaton, jaa mä vai en mä, kyllä tässä vähän muutama... No joo, toi on totta, suomalainen vaatimattomuus, täällä leimataan kusipääksi suoraan sanoessa, että laukoo miten asiat on. Se on faktaa, se on oikeasti faktaa. Mistä kaikki lähti? Siis mulla on kaikki lähtenyt jo niin kuin silleen 90-luvun puolella, että tavallaan junkkaahan mä aloitin silloin vääntää. Tuli silloin brittilafkot puskettua, Audio Couture, Moving Shadow, Cisco lafkalta ja Formation ja muuta. Sitten tavallaan junkan kautta sitten jotenkin mä vähän putosin pois siitä. Tai silleen jotenkin silloin se ei enää sitten jostain syystä mennyt samaan suuntaan kuin minä menin artistina. Ja sitten mä olin siinä joskus 2004-2005 vähän kumminkin semmoisen tyhjän päällä. Ja sitten sattumalta satuin vaan kuulemaan podcastin, tai näin se olisi podcasti silloin vaan ihan niin kuin miksaus. Jäävät nimeltä Distance, ja se oli sitten dubsteppiä. Ja siitä se tavallaan samat ja puras kärpänen ja aloin tekemään rytmejä, lähettelee jengille rytmejä. Muutama vuosi myöhemmin oli soittelemaan Briteissä muutamia levyjä plakkarissa. Se on tavallaan se, mistä se kaikki lähti. That's about it. Sä oot myöskin nähnyt Suomen dubstep-skenen aika läheltä siitä alusta tähän päivään. Niin, korni kysymys. Kysyn kuitenkin. Miten kaikki on muuttunut siitä, kun sä aloitit? Nyt kumminkin joka toinen nuori penska, ei nyt ihan hipsteriskidit, mutta niinku aika monet nuoret musahemmot on ihan dubstep-päissään vieläkin. Niin. Eikä näytä laantuvan tää hype. Niin, onhan se tosissaan kasvanut niinku mitoltaan aika paljon siitä, mitä se oli silloin, kun mä vaikka laitoin ekat omat tanssit 2006 pystyyn. Silloin vedettiin voitotansseja, kun taisi olla joku 45 maksanut asiakasta ja se oli ihan fiiliksissä. Mutta hei, se on ihan hyvä homma. Siis soundipuolellahan hommat on vähän niin kuin jakautunut. Se jakautunutkin on väärä sana, mutta ehkä se osuus dubsteppiin, mitä mä edustan, niin on kumminkin se ei niin mainstreami puoli. Eli vähän toi tommonen deepimpi, darkimpi, synkempi, tunnelmallisempi meininki. Se nyt ei edelleenkään ole mitään kumikaan 10 000 reivipäiden hommaa, enkä usko, että koskaan tulee olekaan. Mikä sun näkökanta on tähän annas rave dubsteppiä, mitä nykyään kuulee myöskin joka tuutista? No siis se on sama kuin musta kaikki niin kuin crazy pailumusa. Sille on se oma paikka, oma tilaus. Menee yhtä nopeasti kuin äskeinen soundi ohi. Niin, siis se on mahdollista. Ja tai siis tavallaan mä uskon, että pahimmillaan niin voi käydäkin, jos tavallaan jäädään junnaa paikoille ja niin kuin silleen soundillisesti ja ideatasolla ei tavallaan isketä paljon uusia ideoita kehiin, mutta
kuten sanottu, kyllä sillä on se oma tila, oma paikka ja sielläkin hyviä juttuja tapahtuu. Samalla kuin Deepissäkin menossa, niin sielläkin on paskaa musaa. Että tavallaan ei mun mielestä voi mistään yksittäisestä genrestä kumminkaan sanoa, että toi kaikki saiteli, niin paljon siellä on semmoista roskaa, mutta kyllä sieltä niitä helmiäkin löytyy varmasti. Dubstepin ehkä voimavara on just se, että hommat on mennyt niin nopeasti eteenpäin, mutta se on samalla kehittänyt niin paljon alakulttuuria tai alagenrejä dubstepin sisään, niin, joka on sitten taas edestauttanut sitä, että skene on koko ajan mennyt eteenpäin. Ja nykyään mun mielestä on niin kuin tosi vahva meininki, todella härkänen meno. Se on ihan totta, mutta tavallaan toi, että se on mennyt hitaasti eteenpäin, niin tai siis nopeasti eteenpäin, niin siinä on se semmoinen pieni riski, että ei olla kaikkialla ehkä keritty semmoista pohjaa rakentaa. Eli tiedätkö, tavallaan vähän niin kuin IT-kuplatyylinen juttu, että jos tavallaan ei rakenneta kumminkaan pohjaa rauhassa, ei tehdä pileille semmoista niin kuin kantavaa, niin kuin fani, mä en tykkää käyttää sanaa fani, mutta siis pileissä kävijää, niin sitten kun se haippi on ohi, niin sit sulla ei ole niitä bileiskävijöitä, mut jos sä oot tavallaan rakentanut sen, niin sit sun ei tarvitse ihan hirveästi miettiä eikä stressaa, että onko tää juttu trendikäs, teikö tää trendikäs, onko mä muodikas, onko mä epämuodikas, koska mä oon ainakin ihan super epämuodikas, jota mä aina ole, niin tavallaan mä oon ainakin aina lähtenyt siitä, että mä rakennan pohjan rauhassa. Siinä on kaikille nuorille klubien järjestäjille, älkää menkö niin höpö juttuihin mukavaa, tehkää hommat alusta lähtee hyvin, niin sit myöhemminkin riittää leipää pöytää. Nyt mennään sun uuteen levyyn. Joo. Them on sen nimi. Tällä viikolla Bassoradiossa myöskin viikon albumina. Onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Ihan Kingin levy julkaistaan 12. päivä myöskin sun oman labelin toimesta. Joo. No, jännittää varmaan. Joo, on se ollut pitkä iso projekti ja nyt on tavallaan se, että se ei ole enää omissa käsissä millään leveleillä. Niin se on tosi jännittävää, mahtavaa, mutta superjännittävää. Katsotaan, mitä tulee käymään. Ja tässä levyltä biisi What? Yes. Jatketaan ihan kohta Testa Rockin kanssa. Hyvää huomenta, Helsinki tyylit. Kesätyyli, dubstep tyyli. Basso. Tesla Rock. Yes. Ja What? Jatketaan juttu. Hei, tää oli uudet levyltä. Joo. Hyvät soundas. Meillä on itseasiassa tai Tesla otti plateit mukaan levystä. Mulla on itse ollut CD-kopio ja kyllä pakko tunnustaa jälleen kerran, että vinyyli kuulostaa paremmalta kuin CD. Kyllä se vinyyli jotenkin on se ainut oikea formaatti. Ei sit vaan pääse yli eikä ympäri vaikka kuinka yrittäis. Niin ja ollaan yritetty. Säkin oot yrittänyt varmaan. Keikalla tullut soitettua jotain muutakin kuin plateia. On. Kyllä on pakko sanoa, että on tullut niin kuin viime aikoina varsinkin vähän enemmänkin. Ja tavallaan, kuinka hassu onkin, mutta mulla tulee tosi huono tavallaan semmoinen, niin mä en tunne itteeni, tai se tulee vaan semmoinen väärä fiilis, että hitto kun mä soitan CD, niin tuntuu, että mä petän itteni. Mutta että joskus on vaan tehtävä tommosiakin myönnytyksiä. Pikkasen. Niinpä, ja totuus on kuitenkin, että tanssilattia harvoin huomaa sen eron niin, kuitenkin. Niin, mutta sehän se on just, että tavallaan se ei ole se pointti, vaan se on pointti, että sä tiedät itse. Tiedätkö siis, että jos sä valehtelet, vaikka kukaan muu maailmassa ei tiedä, että sä valehtelet, niin sä tiedät itse, että sä oot valehdellut. Totta, viisaita sanoja viisaita mieheltä. Hei, mennään moderni musiikkiin. Sä kuuntelet myöskin paljon musiikkia. Ainakin mä luulen, että toi dubstep-skene ja muutenkin tää moderni musiikki on ainakin jotakuinkin hallussa. Joo, no on ja on. Siis tavallaan en mä voi kutsua itteni kyllä miksikään niin kuin kaiken musa-alan ammattilaiseksi. Ja mä oon sanonut, että vaikka itse asiassa ton albumi tehdessä, niin mä itse sotin ihan semmoisen aspektin, että mä en kuuntele hirveästi musiikkia. Tavallaan, että mä annoin jotenkin ideoiden kasvaa ja syntyy itsestään. Sen sijaan, että käy helposti sillä, jos sä alat kuuntelemaan musaa, niin sit sä alat imitoimaan sitä musaa. Tiedätkö, tiedätkö, tietoisella tasolla, mutta alitajuisella tasolla sulla voi jäädä joku yksittäinen huukki soimaan päähän. Ja sä lähdetkin, tiedätkö, soittelee synalla jotain riffiä. Sä oot ihan fiiliksissä siitä. Sitten soitat sen sun kaverista. Sä on sieltä, miksi jääpä soittaa ton Stygen riffin tosta? Tiedät, siinä näin tavallaan se on hyvä asia mulle, kun mä teen musaa, niin mä yritän vierottautua kaikesta musasta ja päästä semmoiseen tietynlaiseen tyhjiöön. Kuunnelkaa tuo levy, 12. päivä julkaistaan Teslan kiekko Them. Käykää ostaa levyä, kuunnelkaa, niin tiedätte mistä Tesla Rock puhuu. Mut nyt moderni musiikki, mä olin soittaa sulle yhden biisin kaverilta, kenestä mä dikkaan itse tällä hetkellä tosi paljon. Näitä on muitakin, mutta ei jotenkin viime päivinä ollut ainakin mulla paljon soitossa. George Fitzgerald on kaverin nimi. Tuleeko sulle mieleen jotain semmosia tyyppejä, kelle sä haluat antaa hypeä tai propseja tällä hetkellä, mikä on niinku the hottest shit no siis, ever?
No siis kyllähän nyt siis silleen, että tällä hetkellä mulla iskee tosi paljon siis Suomesta monen tyyppi. Anna Tiitti. Tulla, anna kuulla. Tiit on semmonen, ketä iskee. Tiitiltä tuli 12-tuumainen itseasiassa mun leipeliltä tossa hetki sitten. Desto putoo mulle isolla kädellä. Terkut. Cloudsi putoo mulle todella isolla kädellä. Siis täältä löytyy Suomesta niinku jo. Annapa tulla noita nuoria monneja, niitäkin löytyy. Niitä löytyy enemmän kuin riittävästi. Siellä on Kafka, siellä on Lassi, siellä on Vesiklee, siellä on niinku Mikaeli. Siellä on niin paljon tiiätkö, nuorta skillsia puskemassa. Tää on kaikki pelkästään dubsteppia, sitten mennään niinku siihen teknoon, niin sieltä löytyy niinku toinen niinku kourallinen kovin jäpi. Ulkomailta tietty muhun putoo tosi paljon tällä hetkellä tyyli niinku Pearson Sound, Ramadan Man, Podika, tommonen tota, tavallaan vähän vanhan koulun soundi voi sanoa, siis että joku tiiätkö, tyyli vanha monni on silleen, että hei mä oon kuullut tää joskus kasarilla ja ehkä ysärilläkin, mutta tuleeko mieleen Ramadan Manit jotain biisiä, mikä voitaisiin soittaa? Tai heitäpä joku muutama vaihtoehto, katsotaan mitä täältä löytyy. No siis se tietty, onhan nyt siis noin vaikka Svampi 81 legenda tyyliin work, onko se nyt work them vai work it, kumpi se nyt sitten olikaan? Ei löydy, anna tulla lisää. Tää poika nukkui tosiaan viime yönä niin kuin 0 minuuttia. Okei, mä valkkaan sulle jonkun. Tää muisti on jotenkin. Ihan summa mutikkaa. Kuunnellaan mun selektiosta George Fitzgerald ja We Bilateral biisi. Yes. Ja sen jälkeen jotain Ramadan Money. Jatketaan tämän jälkeen Teslan kanssa juttuja. Kuunnellaan jotain ennen kuulematonta Tesla-matskua. Vain ja ainoastaan hyvä huomata Helsingissä. Yeah.